tässä taas. No, koronavirus jatkaa menoaan tässä vaiheessa täällä Euroopassa. Nyt tässä on vähän epidemia-alueita julistettu Saksaa ja Itävaltaa. Eli nyt se alkaa niin kuin päästä aika pahoihin paikkoihin, että sitä voi saada kohta joka puolella Euroopan maista tätä virusta. Ja tämä on nyt alkaa olla vähän huodelleen, koska epidemia-alueissa täällä Saksassa ja Itävallassa niitä arvioidaan uudestaan päivittäin sitä tilannetta, missä vaiheessa nämä karanteenialueet rupeaa laajentumaan ja tulee yhä useampaan maahan. Italiassa, niin kuin mä puhuin aiemmin, niin siellä pistettiin se 16 miljoonan ihmisen alue niin kuin kiinni. Tosin tuhannet pakeni Milanosta ennen kuin se karanteeni astui voimaan sinänsä, että joo, tämähän on oikein hyvä juttu, että siinä vaiheessa ne varmaan, osa varmaan vei sitä vähän eteenpäin. Tosin poliiseja ja ensihoitajia meni tarkistamaan, että karanteeni osa päätyi ja muita vastaavaa, koitetaan mitata kuumetta ja muuta vastaavaa. No, eli tässä on nyt niin kuin päättäjät ruvennut vähän hermostumaan, että hitsi, jos ne tuo sen tänne. Ja Suomen mediassa tietynlaista, no, eikä se alkaa muuttua, on siinä, että tämä ei ole niin vakava tilanne. Okei, tietyllä tavalla olet oikeassa. Koska mitä on arvioitu, noin 80%, niin se on aika lievä. Ne ei välttämättä sairastaa jonkin aikaa ja sitten kaikki ok. Osa niistä, jotkut sanoivat, noin 20%, niin ne ei välttämättä huomaa, että ne on kipeitä. Tai ainakaan oireet voi olla niin lieviä, ettei sitä ole mitään merkittävää. Mutta sitten se 15%. Ne voi olla, että ne tarvii hieman niin kuin pidempää lepoa. Joissain tapauksissa tarvii mennä lääkäriin tai muuta, että ne tarvii apua siihen tietyn tapaukseen, hengitykseen, jotain vaivoja, mitä siinä on ja niin poispäin. Sitten on se 5%. Nämä tarvii tehohoitoa. Ja Italiassa siellä alkoi sikäläisille terveydenhoidolle, niitä ihmisiä alkoi olla ihan joka puolella sitä sairaalaa. Niin ne alkoi puhua vuodepaikkoja, alkoi vähentää huoneet, niillä oli käytävissä ihmisiä. Tässä vaiheessa niin päättäjille tämä selvisi, että hemmetti. Niitä tulee niin paljon sinne sairaalaan, että me ei pystytä huolehtimaan niistä. Ja sitten, miettikää, ihmisten normaalien ihmisten sairastuvuus ei kadonnut. Eli siellä on edelleen niitä, jotka käy sairaalassa muuten. Voi olla esimerkiksi ne perushoidot, voi olla ihan, pahimmissa syöpäpotilaita, dialyysi, tarvii jotain hoitoa tehdä, tai muita vastaavia. Miettikää se ihmiset syöpäpotilaita. Niille annetaan jossain tapauksessa lääkkeitä, jotka tuhoaa soluja ja muita vastaavia, tai muita tauteja, joita hoidetaan aineilla, jotka heikentää immuunijärjestelmää. Ja sitten koronavirus päättää tehdä vierailu. Ei niin kuin aika hyvä tilanne, ei tässä vaiheessa. Ja kaiken muun vastaavan, niin kuin sanoit, normaalit loukkaantumiset, tapahtumatarkistukset ja niin poispäin. Mitä jos tarvii lääkäriä apua, että hei, käteni murtu tai muuta vastaavaa, menet ja no, saat koronaviruksen siitä ja muuta vastaavaa. Sitten jos se on paha, niin se vie koko ajan sen henkilökunnan aikaa ja resursseja. Ja henkilökunta on hemmetisti joutunut sentäilemään, sinnepä ne joutuu suojautumaan, kauanko niiden suojavälineet kestää. Tai paljon niitä on itse asiassa. Suomessa väitetään, että aika hyvin, mutta no, se voidaan testata kohta puoleen, että miten on. Ja kun niitä pitää vaihtaa. Ja mainittako, että Kiina tuotti aika merkittäviä osia hengityssuojaimista ja muista vastaavista suojavälineistä puhumattakaan. Ja siellä on tehtävät jossain määrin kiinni. En mä tiedä, aikooko se nyt tällä viikolla vai ensi viikolla yritä aukaista niitä tehtäitä. Mutta onko se virus sitten mennyt pois? Ainakin jotkut väittää, että Kiinassa on onnistuttu nämä hemmetimoiset karanteenijärjestelyt on jotenkin toiminut. Mitä kun taudin seuraava aalto tulee, jos se on nyt tulokseen. Näinkö se tulee Kiinasta Kiinaan Kiinan ulkopuolelta. Joskin mielenkiintoinen tilanne. Mutta Euroopassa aletaan vähän niin kuin pikkuhiljaa tajuta, että hemmetti, tästä voi tulla vähän vakavampi juttu. Ja yhä useita näitä epidemia-alueita alkaa tulla. Ja kun terveydenhoito alkaa kuormittua liian rajusti, ne tajuu, että on laitettava karanteeni, että se viruksen leviäminen hidastus. Sen verran, että terveydenhoitojärjestelmä, mikä on, niin pystyisi kattamaan. Niin kuin, jos ne kaikki tulee kerralla, niin sitten tulee ongelmia. Lääkärille on vain resursseja hoitaa yhtä potilasta. Kolme potilasta tulee. Se katsoo, että okei, toi ehkä selviää. Mun on pistettävä siihen tämä resurssi.
aika paskamainen päätös. Ja hemmetis, no, hoitohenkilökunta joutuu venymään ihan käsittämättömiin. Ja miten niille stressi, kunto ja terveys kestää siinä paineessa, jos ne saa koronaviruksen. Ja sitten jos se on vähän ikävämpi muoto, onko ne itse sitten siellä hoitoa vaatimassa. Italiassa on jouduttiin kutsumaan eläkkeellä olevia lääkäreitä ja hoitajia takaisin töihin. Minkähän ikäisiä ne on? Ja missä kunnossa? Ne voi olla, että nekin on aika hemmetin haavoittuvaisia. Lopulta ne ei enää itse pysty sitä pitämään yllä sitä järjestelmää, jos se paikallinen tilanne kuormittuu. Ja mihin sä niin tässä rupeat siirtämään niitä ihmisiä? Toiselle alueelle, että ne saisi muualla hoitoa? Vai levittääkö ne sitä autia entisestään? Ajatusleikki. Suomessa 1 000 000 ihmistä saa sen koronaviruksen. Jossain määrin samaan aikaan. No, toivottavasti ei nyt ihan silleen mene. 800 000. Ne on ok. Ehkä sairastaa pikkusen, osa ei välttämättä huomaisi. 150 000. Voi sairastaa aika ikävästi sitä. Ja voi olla, että ne tarvii hieman hoitoa ja lääkärikäyntiä tai muuta vasta. 50 000 sairastuu pahasti. Ne tarvii tehohoitoa. Kuinka paljon Suomessa on tehohoitopaikkoja? Joo. Voi tehdä vähän ahasta. Eli onkohan ensi kuussa Suomeen julistettava karanteenialue? Tässä kaikki.